Mutta tosiasiassa kuitenkin... Mitä että? No niin, mutta yleensä ihminen kiteytyy yhteen lauluun. Ja tota, hyvin helposti. Vaikka Ismo Alangollahan se hitti sen rappi oli. Ja tota, niin mulla on kanssa semmonen, mihin mä törmään aina säännöllisesti. Ja tota, kaikkien paras yleisöpalaute oli sellainen, kun aikoinaan kävi Helsingissä ja rautatieasemalta näihin liikkeelle. Ja siellä meni todella rajusti itteensä marinoinut kaveri. No ei se Elekki ollut. Mä voisin, no ehkä mä soitan sen tähän meidän äkkiä väliin. Okei, okay, onko mennyt? Hei! Mutta olkoon menneeksi. Otetaan vielä tämmönen tässä. Tää nyt ei ole se viimeinen biisi, tää on toinen. Kiitos Jarkko! Hyvä! Noniin. Eli tota, tää on ehkä se, mistä Timo sit muistetaan. Mä en ottaa enää! Tästä taisi puhusta. Tää on erikoinen homma, että eilenkin tätä ihan samaa laulua pyydettiin. Tämähän on käsittämättömän, pohjattoman surullinen tää Rolexin tarina. Niin. Mutta tota... Sepä se. Mut ehkä sen takia, että teitä on niin paljon täällä kuuntelemassa muuta, että olette maksaneet eurot nimenomaan tästä, että me itketään yhdessä ja tänne myöhä etenkin. Hei! Hei! Joit vaikas senkin kuukauden, ja aikaan kauniin aamun koiton, hän kuristeli itkien, nyt viina veisi voiton. Niin äiti saapui huoneeseen valituksen kuullessaan. Hän vaiti katsoi juoneeseen kalman kalpeaan. Heti verhot ikkunaan. Niin äiti ylleen